Ken oli hän? Ken oli hän, joka kerran sydämeni voitti? Ken oli hän, joka sydämeni valloitti? Ken oli hän, jonka edessä kyyneleeni niin usein? Niin useasti aina sydämeni huokaa, niin useasti vaivoin mietteisiin, kun jälleen kohtaan tummat nousi sinun silmäs, niin kaiken niin lyhyt oli kerran onnemme aika, niin lyhyt oli silti niin onnellinen. En muistollesi voinut mä jätin elää, kuvasi kannan silti ain muistoissain.